Hei Tomu, Pean tosiaan piti lupauksensa, mutta tarviiks sun kukkapuska siitä antaa? Sähän teit sille palveluksen. Aha, niinpä, en ajatellutkaan. Parasta heittää nää roskiin. Ei, mä tiedän. Heitä se ja Piikki voi liekittää sen. Tehkääs tilaa sitten. Liekitä itsesi! Mulla on nyt kiire! Asunnossa tosiaan. Mikä siinä on nyt niin mielenkiintoista? Hei! Nämä ovat sinulle. Jos odotat hetken, siinä käy vain noutamassa maljakon. Kola, mitä ihmettä tämä on? Sano, että Tomu on kuollut. Ei, täällä hän on antamassa minulle kukkia. En tajua, mitä hän juonii tällä kertaa. Yritä kestää, veli hyvä. Olen siellä parissa minuutissa. Lupaan, etten anna hänen edes hipaista sinua. Wow! Turhaan paransin ton kusipään. On pelkkä roskapallo, joka heittää seinään. Tule pois sieltä piilosta. Noinko vähän sinä arvostat sitä, että Tomu uhrasi henkeensä sinun puolestasi? Onko se hullu manipuloinut sinutkin? Pistooli L35 piippu on painettuna kalloasi vasten. Kerro, missä Tomu on, tai paina liipaisimesta. Saat 5 sekuntia aikaa. Jos kuulen pienenkin ääniaallon aseesi koukusta, kuolet! Aikooko ne ammuskella täällä? Apua! Lähdä pois täältä! Minä tulin tänne tekemään sovintoa sen jälkeen, kun paransin kaakaon. Mitä sinä höpiset? Korjasin virheeni ja luulin, että voisimme aloittaa alusta. Mutta teille ei riitä mikään näköjään. Älä puhu paskaa! Se oli Party. Ai se julkis! Hän löysi aikapeilin hailuodolta ja paransi kaakaon. No, mutta emmekö me pysty helposti varmistamaan asiaa? Kaakao, soittaisitko Partylle ja kysyisit häneltä rehellisesti, paransiko hän sinut? En ymmärrä. Sen oli pakko olla Party. Kuka muukaan? Soittamalla se selviää. Hei Party, kiitos kun pelastit minut. Sinä parasit minut, vai mitä? Kaakao? Olet elossa? Party, linja on aika huono. En kuule sinua. Olitko se sinä? Minä en halunnut tätä. Anteeksi, Kaakao. Mutta vain Miksa voi pelastaa maailman 521. Miksa? Ai kun olisi täällä Miksa? Älä jätä minua yksin. Haloo? Party? Häh? Party? Mitä tuokin nyt oli? Kola, voisitko... No miten se sanoo? Lopettakaa toisten aseella osoittelu, hyvät eläimet. Hyvät? Tule, Kola. Minulla on yksityisasia. Suunnitelmasi näytti toimivan. Muutenhan Kola olisi ampunut minut. Hyvällä säkällä hän pyytää sun hengaa. Se olisi vähintä, mitä hän voisi tehdä. Hyvä on, uskotaan. Party ei parantanut minua. Kaakao! Et sinä tarvitse tuota. En enää ikinä satuttaisi sinua. Kumpa voisin olla siitä varma. No helvetti! Miten todistan hyvyyteni? Anna hänelle hali. Häh? Hali? Odota! Kaakao rakas! Vitun hullu! Oho! Okei, nyt alkaa mennä liian pehmoksi tää homma. Jatkakaa ilman minua.
Se oli pelkkä erehdys. Kaakao on poikkeus. Älä unohda, että mulla on pistooli. En. Hallitaanko? No, tuskin se tappaa mut. Ei Sirppiä. Ilonpilaaja. Sanoko Sirppi just noin? Piikki! Näyttää siltä, ettei mun tarvii selittää. Ei luovuteta! Odota, Kaakao! Se oli vain pilaa! Tää jakso oli tässä.